Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on vanha videopätkä vuodelta 2006. Kotitreeniä tukilla. Vahtipontista on kävely. Ja tässä testattiin videokameraa silloin tuossa kämpästä. Tuossa oli toi tukkia. Oh. Tässä oli Mahtipuntinen musiikki, mutta ei voi käyttää sitä. Ja siitä! Joo, tämmöinen löytyy kellarista, että hauska näitä löytyisi lisää vielä. Että siellä jossain piilossa niitä varmaan on.